No niin, ciao ciao ja minun emme ratsu. Ajattelin nyt kuvata tällaisen alkavan kevään videon taas, eli myttyä. Ja tällä videolla sitten puretaan kuormaa ja ruvetaan kääntämään apetta. Ajattelin nyt kiittää nyt, kun on 100 000 näyttökertaa videolla täynnä. Ja joo. Muutenkin niin aivan mahtava juttu nyt, kun se on täynnä. Sitten mä oon nyt taas Ainu Massikalla ja Fentillä näitä paalia tän päivän. Ja tuolla kaivinkoneen vieressä näkyy ykkössarun paali, tai tässä on kakkossatua sitten. No on siitä iso sähkölinja näyttä tosta maantien varresta. Aamulla ajon kyllä Fentillä, mutta kuvitellaan. Meni poikki tää vaijeri täältä päästä, tai sitten se lähti vaan irti. Kostakin on lähtenyt tuo lukkopesä irti tuolta ulkopuolelta. Jos en mä oon sanonut sitä millään videolla. Tää oli, laitoin ovet lukkoon yks, kun tää ei ollut täällä kotona. Tää oli yhden yön muualla kuin täällä kotona. Niin laitoin sen lukkoon, ettei sitä varasteta. Ja otin kyllä avaimekin pois. Mä kannin avaimesta, niin tuli lukkopesäkin mukaan. Pitää perjantaina lähteä Nurmon raktorihuoltoon tuonne Seinäjoelle. Ja sitten kyllä ne itsekin saas vaiettua, mutta tää on niitten huoltomista nyt tehdessä. On taas luvannut 25-30 astetta pakkasta. Niin kun noin huomisesta eteenpäin. Toivotaan nyt, että se ei pidä paikkaansa. Tuo piirikki on taas ruvennut repeilemään tuolta käpälien sisäpuolelta juuresta. Mutta pojan homma on tiedossa siltä osin. Otakaa sitten videota, kun on passeli. Tässä sellainenkin, kuinka tää sormi, niin tää on jo samoin rannekin niin aika hyvin parantunut siitä meilaamisen jäljiltä. Ranne oli 2 päivää kyllä aika kipiänä. Että siis ne molemmat, mitä tapahtuu siinä sisätilalämmittimen asennusvideon aikana, eli putuan portaata sitten verran rälläkällä vielä etusormaa. Sitä mennä kun verran rälläkällä etusormaa, niin pikkulasten ei kannata sitä kohtaa katsoa, vaikka sormesta tuli niin paljon verta kyllä, mutta en mä sitä näyttänyt sillä videolla oikein, mutta ajattelin nyt vaan, että pikkulapset se ei tee hyvää noille kärsolle, kyllä sinne näköjäänkin verta jahoaa. Muuten kaikki on mennyt ihan ok. Ja joo. Tässä ei ole lukenut mitään muuta erikoista kuin lumeen lykkäämistä ja sitten paalien ajoa. Mä muista sanoa, kun mä yhdellä videolla, kun mä ajon tuolla Ylimajolla päin noita paalia tällä Fentillä, niin joudun jättämään kesken sen kohdan, mistä mä kuvasin sen videon, minne mä lykkään sitä kääntämispaikkaa, niin olin tullut siitä tielle sitten, niin se on sellainen ylämäki ja sitten tieosuus on sellainen feililjäällä oleva, niin sehän jäi saatana kiinni siihen. Piti purkaa kuorma siinä, mutta selvittiin siitä vähän. Se siirtyy nyt myöhempään kevääseen. Mutta silleen. Fentin pitäisi muutenkin vaihtaa moottori öljyt, laadukkaat öljyt, voittelevat öljyt, arvokkaat öljyt, kun on ajettu 53 tuntia reikä. Sitten on 9000 tänne. Tuntia tulla. Pitää muuten näyttää yksi huippu keksintä, minkä mä oon noille paaliverkoille keksinyt. Tällä pitää olla jokaisella paalimiehillä melkein. Tällä myttyjän ylipäätään on. Mä näytän se sitten, kun mä menen tonne kaivinkoneen lähettyville.
jälkeen nyt on hiihtoloma lusittu niin sanotusti täällä. Lomaa ja lomaa se on tällaisessa merkissä mennyt, mutta koulut on taas alkanut, mutta etäopetuksen merkeissä. Siinä on mentynyt 2 päivää. Kyllähän tää tässä. Mutta tällaiset kuulumiset täältä teistä Joensuunnasta. Viritys, minkä mä näytän nyt. Laitti saatana lokasuojan lämmästäkin tuolta. Se on räpsottanut kauan aikaa, niin se palannut lähti, kun se palautti vähän hankkeen. Ei oo. Pitää nyt muistaa, että mä valletan lukkoon tätä, kun saa nyt takalasista mennä taas sisälle, kun mä aina unohdan. Niin kun se on tällä, että se on tuolta päästä ihan ehen ja pitää tästä vaan vetää. Vähän vaarallista oli avata koukkuun, mun piti säistä tässä. Avata tuolta napista, täällä kauttako malli. Mä oon tällainen jäänä. Niin se on tällään. Toivottavasti kukaan posteliin ei tätä katso, mutta posteli on siis. Tällainen vanha metalliränkkö. Sitten meillä on tuolla tollaset vilasovitteiset. Se on paalipiikki samalla ja rukkipiikki, että nää saa niinku vaihdettua, se pysyy tuossa. Sinne on mukava paasata, että saa tosta vaan ottaa. Sitten kun pitää vaihtaa, niin ottaa vaikka rukkilavalla tuolta ja vetää pois. Että sillä. Voisi sanoa, että uniikki viritys, mutta ei sitä nyt mihinkään museoon kannata viedä kumminkaan. Mennään laittaa kurottaja käyntiin. Höykkäri samat. Tää nyt toivon vaan, että se olis pelkkä huhusen tuleva pakkaus. 25-30 kyllä pikkuhiljaa rupeaa riittämään. Tästä nauti kuka. Roikasta pois. Muihan lämmin. Lämmikys kaapeli kurottajan takaisin. Toivottavasti nyt lähtee, kun tästä vaivaa se käynnistymisongelmakin. Oho! Lähtipä hyvin. Tosta on. Mutta poema käytti. Oli poema, poikia poema. Ökkärikin tarjoaa pientä lisähommaa. Tuo satana niskan, kun siellä tuo rautamina se on kiinni, niin sit on 2 pulttia molemmat on lähtenyt satana kävelemään. Sisätilalle mitti meillä on vielä tullut käyttää, mutta se virtapistokin on tässä. Perään sille virrat tästä näin. Se on hyvä olla silleen, kun se oli tällä irrallaan tässä, niin kun se on niitä heilutella koko ajan lähtöä sitten. Irti aika nopea. On tästä saa näppärästi vaan painoa päälle ja pois. Sitä ei sen kummempaa. Tota mun on hyvä lähteä käyntiin.
Paassa vinkkejä, koska tässä on tällä mennä. Joo, hanskat vois ottaa ne. Annetaan noin kaksi paalia, niin annetaan pikkuhiaholle saatana ruokaa. Osaan mäkin saatana muuta kokata kuin pekonia. Nimittäin jo apetta. Näkyyhän siitä. Siinä on sänkiheinää vähän tuossa taustalla. Yrtä vähissä. Toivottavasti ei loppu. Kyllä perun mahtava keli, muuta tiedä sanoa. Mä tullut jopa hyvä mieli. Kuinka harvinaista onkaan.
kööppistä. Sinne vaan. Ui, ui, ui. Ei mennyt edes hermot. Mikä on kans tosi harvinaista. Uusutus päällä.